Tänne Overpassin B:lle aina kaikki haluu ryysiä, niin mä näytän sulle, miten sä teet sen oikein. Sun rooli on kaman heittäjä, eli tuut tähän tolppaan kiinni keskelle. Sitten ota tosta tolpasta keskelle tätä toista lankkuu. Sitten lähdet juoksemaan sen verran, että oot ton varjon ylittä ja sit hyppyheitto. Siitä saa hyvin hevensavun teille, ja sen jälkeen tuut vaan heti tähän portaiden alapuolelle ja etit tän lampun, mikä tuolla on, ja sit siihen heität pienellä juoksulla vaan 2 valoa. Nämä on tämmösiä tolppavaloja, mitkä menee tonne taakse, niin sun omia ei tarvitse murrehtia niistä kääntymisestä, ja sit kaikki vihut on valoista tuolla vesipuolella. Mä näytän ensimmäisen raidajan rooli, mikä on tavallaan poissa sun käsistä, mutta jos sulla on esimerkiksi duo, niin se on loistava, tai sitten vaan luotat siihen, että sun omat osaa tehdä tän oikein. Eli ensimmäinen lähtö, niin sen pitäisi heittää tämmönen Mose 2 hyppyheittovalo tästä heti, kun pääsee portaista alas. Tää on siitä tosi hyvä valo, että kaikki, ketkä CT tulee pelata tätä Monsua nopeasti vastaan, niin on ihan valoissa, ja se tulee aina täydellisellä ajoituksella, jos tuolle parhaan lähellä heittää sen. Sitten nuo valot menee silleen tosi hyvin, että se ensimmäinen entry-valo pelaa kaikki pois, ketä pelaa tästä Monsun edestä. Sitten nämä sun tolppavalot tavallaan pelaa oikeastaan kaikki muut sit anglet pois täältä kauempaa. Jos sä oot myymässä sun skineen, tervetuloa meille Skin-saunalle. Me tarvitaan sun skineistä paras hinta, ja meillä on maissa rahat tilille ilman vaihtoviivettä.